No niin, ja nyt sitten jatkuu taas direktööri pelaamassa Black Mesa. Skippasen ton yhden chapterin tuossa, no kun vittu sit ei osannut millään aikaa, kun vittu aina joka kerta. Niin tämä on... Bändikäm vittuilla. Niin Bändikäm vittuilla. Niin bändikäm vittuilla, että mulle taas. Niin tää on chapter 4. Viikot hostaa, jos äskenen chapter on vähän muutenkin... Ei kukaan sitä jaksaa halua nähdä. Tai mitä, jos joku haluaa sen nähdä, me voisi tehdä myöhemmin itse video. They're coming for us! It's our only way out! Oh my god, we're doomed! Eiks mitä? Apel. Hmm? No, kerro toki. Tässä on äsken, kun se tohtelee, kun hus niinku turvallaan sen läpi jollekin vartijalle, niinku, että we are all doomed. Open the silo door, niin se tulee ilmastointikanavan kautta. Joku zombi vetää sen vartijan tonne ilmastointikanavaan ja syö sen. Sitten tää tyhmä tiedemies juoksee tosta blast doorin ohitta ja suoraan seinäpommiin. Sounds good! Arvoin mitä mä näen. No? Mä näen turvallisen läpi haulikon. Yeah. Vittu silmät soi jos siellä. Ajan rakenne on muuttunut. Fysiikalla vai uusiksi. Arva mitä muuta me löysi. No? Hiiliautomaati. Minkä? HIV-automaatinen. Aa. Okei, HEV, mut HIV. Niin mielestä. Niin. You got AIDS. Break the glass. Receive gun. No, break the glass. Voi. Mä olisin vaikka vannoa, että noit kavereit ketuttaa. Mä voisin vaikka vannoa, että minun sattuu tässä kohtaa. Meinaa tässä seinässä on kaksi tommoista laser-juttu. Minun on varma, onko nää niinku seinäpommei. Vai onko nää kuin hälyttimet, mitkä herätään tuon turretin, mikä tuo istuu tuon toisen puolen ove. Mm. No, ei se enää herää. Minä saatiin sinne rikki. Varmuuden vuoksi. Kohta on vieressäkin ihan varmasti. Ei, headcrafti vaan. Hyp! No. Mm-hmm. Ei, millä se sotilaiden raatoi? Mitä? Juu, kaksi sotilaan raatoa. Aika häijyn näköisiä. Kaasumaskia kaikki. Urban kamot. Kyllä. Miks me ihailen niitä, kun ne on hitto pahikse? Mitä? En tiedä. Ui. In case of fire. Break the glass. In case of fire. Hyvä Samppa, ammu se seinäpommi, niin se vitun kaasusäilyt menee rikki sun autasi ja sit se hyppäät vielä sit seuraavaa seinäpommi. Ai saatana, toi kaveri heitti granaatin lähellä. Kumma juttu, et mä oon ottanut paljon vahinkoa. Mm. Ei vittu! Saatanan portikantti huitsa. Kuole! Sotana. Tu me tyhjensin just lippaan noihin Revol ja Magnumista noihin kahteen huitsaan, niin ei vittu, ei kuole. Mut kyllä sit kuoli, kun me jos ajatin sorkkaraudalla. Ei vittu! Vittu, nyt tulee sorkkaraudalla. Vittu, me on ihan perseestä. Tira, mä en oo varmaan haluatko sä kuulla tätä, mutta mut tappo alaston nainen. Mä olisin iloinen siitä. No, mä en ehtinyt nussia sitä, se on se ongelma on. Hmm. Kyllä mä olisin silti iloinen siitä, jos mä kuolisin tissien väliin. Usko pois. No joo, oikein tätä hasaa saa eikä varmaan iloinen.
Ai saatana. Joilla on vähän ylitehokkaita granaatteja ja tarkkoja sellaisia. Seivisin kahdes turretista äskettä. Käyttämällä räjähdystyhdyreit ja... No niin! Ei! I'm totally unprotected! Kalanka. Kalanka? Mitä? Tänään kyllä huutelen niin outoja asioita. Vittu me melkein kuoli. Tiedätkö mikä on niinku maailman paras paikka ottaa matsi 3 vortikanttimasta? No, kerrottakin. Semmonen niin avoin huone, että sulla ei oo mitään paikkaa oikein päästä piiloon. Niin. Siis kun ne syntyy sun taakse sille, ja ampuu sinun silleen puoleen sekunnin viiveen silleen. Ja sitten vittu menetä kaikki sun heltit, kun sulla ei oo mitään suojapaikkaa. Sille kummoihin. Tämä on niin... Mie en tohon tykkiä. Ei vittu näin tykkiä joka paikassa. On se niin hienoa, kun kaverit ei tajua siirtyä portaiden luota pois, kun mä en pääse niistä yli. Granaatteja. Hienoa. Joo, niistä granaateista puheen ollen. Niitä sataa täälläkin. Ei! Like a Christmas. Ei vittu. Sitä samaa. No, mie kuolen just. Liukas lattia, niin pystynyt hyppäämään kunnon, niin hyppäsin sen vitun laserin, noin kaksi turretti tuli ja kuoli. Kyllä. Käytän ammuslaatikko, en käytäkään ammuslaatikkoa hyväksi. Careful, don't cross the beams. Ai saatana! Ahaa! Dude, viittitkö vähän niinku rajoittaa sitä huutamista? Sori. Eikö mä sain granaatin heittimästä vähän? Hei, me mennään äsken hypätä tämmösen märän lattialla, niin tosta vitu mun hissi ovesta sisään. Cool. Hissi kuiluu, niin nyt mitä hetkeä me vedään jotain vitun limboa tässä näin. Näitten... Cool story, bro. Näitten säteitten yli. Ei! Oh, älä huomaa minua. Hei, mennään geemani. Mennään geemani. Geemani. Geeman. G-man. Niin, G-man. Siellä on G-man. Spottasi sen just. Mitäs se? Sano terveisiä. No, tuo se kyttää minun. Vittu läski! Vittu nyt! Kuolette saatana! Saatana kun kaks läskiä tiedän meistä, kun minne esimien pääsee ottamaan helttiä tästä hivikoneesta. Nyt haiskahtaa sotilas. No kun tää on nyt semmonen kaiutin niinku mikä puhuu naisen äänä ja kaikkia juttuja täällä, niin sit yhtäkkiä tuli niinku että se muuttuu miehen ääneksi, joka niinku puhuu kaasunaamarin läpi. This is now under military control. Älä saatana huomaa minua. Kuuluu askeli.
please vaan yksi sotilas tällä kertaa. Älä oo kokonaan squadi, please, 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 please. Okei, okay, mennään turretin raatoi, hieno. Mut en näe yhtäkään sotilasta vielä. Joo. Ei tätä vaan jakso pelata. Sitten jaksa. Ei ainakaan yksin. Kyllä se huomaa, että se on vitu rasittava peli. Saa pepe. Niin ainakin yksin. Kun siellä ei oo mitään muuta kuin sellaisia rasittavia tiimityöläisiä, jotka ei osaa. Niin. Jop. Mä en koittaa hiippailla täällä tällä hetkellä, kun hän pelottaa noin satana sotilat. Propaidikanisteri. Vittu, kun se olisi kooppina vielä, joo. Kyllä tästä tulee kooppia vielä, mut niin. Niin, mutta kun ei oo vielä. Hei vitu reilu, tiiätkö mitä tuo sotilas teki? Hmm? Tappo tiedemiehen, kun se tiedemies luulee, että, se, että ne on pelastamassa meidät täällä. No niin, missä se homonama on? Just. No joo. Tos mennään vielä jonkin aikaa tos latauksessa. Mä menen sen aikaa kattoo video. Alright. Pistä vaikka skype poikkiseks aikaa. Vaikka. Alright. See ya. See ya. Noniin. Aapeli poistui nyt paikalta. Saatiin just ensimmäinen sotilaskilli. Ja saatiin MP5, missä on granaatinheitin.